Joo, elikkäs ihan jees sportteilta oli. Maanantaiksi ihan jees. Vähän tää budjetti ylitty tässä, kun piti Fortes tilata se vitu kurina. Piti Fortes tilata 1. Ja tilasin sitten 2 plus. Vesi ei maksanut mitään, niin pari vettä siihen, pari lonkeron lisäksi. Niin ihan jees. Sitten oli jotain jäpi siinä. Tämmösiä jotain 40 tyyppejä, kun pillun perässä, niin tuolla tietysti koko vitu prikallis ja sinne juomia. Mä chillailin vaan siihen. Tutustuin ihmisiin, muutamia muihin siinä jotain, niin tää yksi muija sit tyrkyttää mulle niitä juomia koko ajan. Sitten selitti mulle, että vittu mitä limaisia kusipäitä tyyliä. Et vittu mitä kusipäitä, että mä just näitä, mitkä tarjoaa sitä juomaa ja tällä näin. Niin oli se nyt aika läpinäkyvää. Sama jos jotain 40 pulmia tulisi siihen tarjoaa vittu. Prikallisen juoma. Mut en mä pistänyt pahitteeksi. Kyllä mä siinä join sitten varmaan 3 niitten juomia, että siinä tarjosivat, niin oli ihan jees. Sitten nyt kun mä oon tätä röökiä tässä poltellut, niin aloitin tossa 3 viikkoa sitten tosiaan röökin poltoa tossa, joka vaan enääkin samalla. Tässä on pizza, katso sitä. Niin ihan jees. Jees, mulla on tää edelleenkin tässä on täällä hauskasti. Kyllä mä oon huomannut, että toi on siinä röökissä. Se on sellainen sosiaalinen tapa. Eikä pelkästään sosiaalinen tapa, vaan se jotenkin se rauhoittaa mun mieltä. Se tekee musta myös sosiaalisemman. Mulla tulee enemmän juttua, mä pystyn juttelemaan enemmän. Ja sit on joku syy niinku. On niinku yksi syy lisää, niinku tutustuu ihmisiin paremmin, että okei, moro, mitä kuuluu, voiko jättää jämät, onko ollut hyvä ilta, mistä päin oo, tämmöistä perusjutskailua. Niin vähän tutustuu ihmisiin. Niin se on kiva. Että 29V, oottanut nyt vasta röökin polto, hei, vitu jees. Ja ylilauta vaan terveisiä, että 29V mä voin tehdä mitä vittu mä itse haluu. Olkaa te jonnet siellä hiljaa. Et niinku, miksi mun täytyisi kuunnella muiden kommentteja siitä, mitä mä saan tai en saa tehdä, tai että mun videot on paskoja tai jotain, mitä vittua hei. Perusheitterissä ei mua kiinnosta. Jos mä otan jonkun uuden projektin ja kuvaan sen sattumalta videolle, että mä aloitan nyt tässä tämmöstä niinku tanssiprojektia tai jotain, ja sitten joku tulee siinä dissaamaan, kun se on nyt uutta mun kanavalla, niin ei tarvitse olla siellä mun kanavalla. Tää on ihan basic asia, ei mun tarvitsis tästä edes vittu tehdä videoa. Ei tästä edes tarvitsis tehdä videoa, mutta kun jotkut on niin vitun ärsyttäviä. Totta kai se niinku ärsyttää, että niinku porukka tulee sinne mun kommentteihin niinku vaan heittää jotain dissaamista ja provoa ja sit kerää joku 10 frendiä heittää alapeukkuu sinne. Se on aika säälittävää mun mielestä. Et niinku toi vähän tuhoaa sitä YouTubea ja nyt kun se vittu Google Plusat ja muut, niin ei siinä oikein tuu mitään hyviä kommentteja enää, eikä mua kiinnosta sinänsä. Mutta totta kai se tuntuu niinku jonkinlaisen, totta kai se vähän niinku ottaa itteensä silleen, että niinku okei. Täällä on taas tämmöistä kommenttia, että älä tee koskaan enää videoita. No kiitos, kun mainitsit tämänkin asian, että eihän niitä ole vittu pakko katsoa, hei. Et mä en tajua, että niinku, toi on hauskaa läppää sinänsä kyllä, koska toi tuo mun lisää katsojia ja kaikkea, että vitu Jeppe ja kaikki on tuolla Ylilaudalas mennyt heittää sinne jotain lankoja. Ihan musta vaan sen takia, että kun se tuo mulle lisää katsojia, jota ei minä tiedä hei. Mut silleen, että niinku hauskana läppänä tälleen näin, porukka tarttuu siihen. Ja sit niillä on joku tietynlainen kuva musta henkilönä jonkun vitu Ylilaudan trollien kautta, niin toisilla ylilautalaisilla on joku tietty kuva musta henkilönä. Ne ei oo koskaan tavannut, ne ei tiedä mun persoonan, ne ei tiedä mitä mä teen. Mut ne osaa kyllä takertua ja painaa kyllä oikeesta nappuloista, että se on aika hauskaa sinänsä. Mutta ei tää vaikuta mun videoiden tekoon vittu paskaakaan. Et turha siellä on vittu ulista sitten se enempää, hei. Menkää kuuntelemaan niitä vittu ulinabiisejä tai jotain, niinku et voisitte vähän kasvaa siellä teki, hei.
Tehkää vaikka videoresponseja. Se oli kovaa aikaa, kun YouTubesta tehtiin videoresponseja. Tehkää vitun responseja tai jotain vittu remiksejä tai jotain. Ei teistä ole niinku mihinkään. Et jos te pystytte vaan jotain kommenttaulina ja jotain alapeukkua, niin toi on niin naurettavaa, että niinku... Ei tolle vitti edes nauraa, hei. Ei vitti edes nauraa. Mä oon kuitenkin, vittu, mä voisin olla teidän isä, vittu. Te ootte jotain 12 teinejä siellä. Enhän mä teidän ikää tiedä. Voihan siellä olla jotain vittu vammaisia 40-vuotiaitakin, en minä sitä tiedä, hei. Mut se, että kommentoi jostain hampaista ja jostain ihan niinku randomeista jutuista, niin kyllä sit täytyy olla omassa päässä jotain niinku vikaa. Et niinku lähtee jonkun ulkonäköä kommentoimaan ja etsiä jotain vikoja siitä. Kun ei vittu pysty kuuntelemaan mitä asiaa sillä vittu videolla on. Ei pysty niinku yhtä lausetta kuuntelee. On pakko jostain vittu hampaista heittää kommenttia. Niin toi menee vähän yli, hei. Siis mä tykkään Ylellä, siellä on hauskaa porukkaa, siellä on mukavia ihmisiä. Mut siellä on muutamia näitä vitun trolleja, mitkä on niin yli siitä omasta niinku, niillä ei ole mitään niinku maailman niinku, ei ole mitään todellisuuskuvaa tästä ympäristöstä ja maailmasta, mitä ihmiset käyttäytyy, mitä ihmiset on. Et vittu, jos mä kuvaan videolle asioita, mitä mä teen, niin mä vittu kuvaan niitä videolle. Jos et tykkää, niin ei oo pakko katsoa niitä, hei. Mut mä teen näitä niinku, mä en oo se YouTube, että mä sanoisin, että mä teen näitä itselleni. Mä teen näitä itselleni ja myös muille. Mä tiedän, että ihmiset pystyy samastumaan näihin. Ja ihmiset pystyy nauttimaan näistä videoista, ne pystyy oppimaan uusia asioita. Ja sitten ne on mukana meiningeissä. Kyllä aina kun baarista tulee porukka juttelee ja kiittelee ja tällainen heittää läppää ja kivata ja tekee videoita muuta tällaista näin. Ja tuolla just tuli Lynis vähän aikaa sitten yksi tyyppi viime viikonloppuna sanoi, että älä lopeta niitä videoiden tekoa, että hän on katsonut vuoden mun videoita. Okei, ja mä tiedän ihmisiä, jotka on katsonut kaikki mun videot. Niin miksi vitus mä lopettaisin jonkun muutama Yliradan trollin takia, kun Yliradassa on paljon järkevämpiäkin ihmisiä kuin ne muutamat trollit, jotka yrittää siellä niinku vetää sitä överiksi. Ja oon mä joskus tehnyt itsestäkin sinne lankoja. Sehän kuuluu sinne Yliradalta, että pakotetaan itseään. Mä voin tunnustaa, että mä oon tehnyt sinne myös itsestäni lankoja, okei. Ja Jesper on tehnyt musta sinne lankoja ja muut ihmiset on tehnyt sinne musta lankoja. Ja mulla on ihan sama loppupeleissä. Nyt mä oon muovi kotiovella, niin mä voisin tästä lopettaa vaikka. See wants a D, hei. Menkää te Ylilaudan alfat sit jonnekin muualle, hei. Teillä on niin hyviä, teillä on niin paljon naisia ja te ootte niin vitun komeita ja te ootte niin vitun hyviä tanssia. Teillä on niin vitun ihanat hampaat, niin come at me bro, hei.